No niin, morjesta vaan kaikille. Meikäinen on tullut Silinteri Kirppari Koiviston kylän koikkarille. Ja nyt se löytyi se peli, mitä mä oon oottanut sitten. Että kun mä oon... Nyt se peli on tässä, mitä mä oon ostanut kauan aikaa sitten. Tää peli on tässä. Tää peli on nyt tässä, minkä mä oon ostanut kauan aikaa sitten. Mä en oo saanut tätä peliä. Only PlayStation. Tää on se nyt VR-lasipeli, mitä mä en oo saanut. En oo saanut, kun on ostanut pelin, mutta ei oo. Peliä ei oo saatu. Täältä se löytyy onneksi sitten. Katsotaan, onko muita pelejä saatavilla. Niin mä jatkan tässä vähän etsiskelyä, niin katsotaan sitten. Löytyykö täältä mitään pelejä? Morjesta vaan. Täällä sitä vielä. Tässä ollaan täällä kirpparilla ja tehtiin pari pelimuutosta tuossa vielä. Mä löysin pari peliä tässä täältä kirpparilta. Ja mä ajattelin vielä katsoa, jos mä sattusin täältä hyvin löytämään. Täällä olisi toi Resident Evil VR-lasiversio Resident Evil 7. Tää mulla on. The Walking Dead VR-lasi mulla on. Ja tässä olisi joku vampyyrialopeli, mutta mä en tiedä siitä mitään vampyyripelistä. Ei Watchdogia, kun mua kiinnostaisi tää. For Honor. Tämmönen Honor. Tämmönen ritarijuttu kiinnostaisi, mutta otetaan se sitten. Tai sitten en ota. Sitten jätetään se pois nyt. Näin. Sellaista. Joo, täällä olisi vähän tota musiikkia tarjolla, jos löytyy. Ja sellaista. Mennään tästä sitten seuraavaan osioon tästä sitten, jos täältä löytyisi jotain. Mennään tästä vähän nopeammin, kun sä etkeet. Näin, onko täällä muualla mitään? Tossa olisi Simpsoni. Kuudes kausi olisi siinä. Tuosta tämmösiä. Elokuvia löytyisi. Blu-ray-elokuvia. The Simpsoneita olisi aika lailla. Täällä olisi Wallanderit. Elokuvia olisi. Ja sellaista. Tällaista kirpparikatselua tällä kertaa täällä kirpparilla. Mitäs täältä silinterikirpparista löytyy? Raipe Helminen ja Ilväksen lippalakki. Tossa olisi kiikarit. Mulla on jo kiikarit. Mä en tarvitse kiikareita. Niin kiikareita minä en tarvitse. Itseltäni sellaiset löytyy jo. Tässä elokuvia tässä on sitten. Joo, mä rupeen tässä vähän siikailemaan ja katselemaan, miten täältä löytyy. Katsellaan sitten, mitä täältä sattuu löytymään. Näihin kuviin ja näihin tunteihin. Päivää kaikille, vähän iltapäivää kaikille. Meikänen tuli käymään kaupassa. Tulin kaupassa käymään nopeasti. Pitää pari juttua täältä kaupasta hakea. Sellaista tulin. Ostan tuossa samalla itselleni Värska Original limua. Mä tykkään tästä.
suosittelen tätä Värska Orkineen juomaa. Suosittelen kaikille ehdottomasti. Suosittelen kaikille sitä ostamaksi. Sitä nyt suosittelen tätä Värska Orkineen juomaa. Suosittelen kaikkien ostavan sitä, niin mä ostan itsellekin sitä. Se on yksi parhaimpia juomia tällä hetkellä. Niin sitä ja sitten tarviin tätä pientä muuta tästä kaupasta, niin nyt vähän tässä kauppaostoksilla ihan itsekseen. Sellaista pitää etsiä toi tulinen kastike, missä täällä olisi tulisia, jotain tulista kastiketta mä tarvitsen. Sellaista, onks tässä? Mikäs tässä on sitten? Hitsi nää poppamiehen jutut on kalliita. 5,90 tämmönen pikkupullo. Tuliset kastikkeet, onks täällä mitään muuta halpaa tulisia kastikkeita? Täällä missään semmosia tulisia kastikkeita, onks tällä puolella sitten? Mitä edullisia tulisia kastikkeita, niin mitä mä voisin sitten katsella tulisia kastikkeita. Mitä vois sitten katsella sitten, mutta onne vaan niin hintavia noi tuliset kastikkeet, että onks täällä mitään tulisia kastikkeita, mitä vois sitten katsoa, mitä onks täällä sitten semmosia. No. Kai sitten, olisiko se hot vai medium sitten siipikastike, minkä mä otan sitten. Mä en tiedä, medium tai mä otan tän hot siipikastikkeen. Ei muuta nyt sitten keksi tällä hetkellä, ei täällä muutakaan täällä olla. Toisenlaista tulista kastiketta. Sellaista tietynlaista tulisia kastikkeita, missä ne sitten on. Mutta joo, jatketaan tästä sitten matkaa niinku. Ei tässä muuta kuin tsemppiä kaikille. Mä jatkan tästä kattelemista, löytyykö lisää tulista, mutta ei löytyykö täältä mitään muuta sitten tulisempaa kastiketta. Tällä hetkellä. Jatketaan tästä. Ei muuta kuin mukavaa illan jatkoa kaikille näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Iltapäivää. Täällä kahvit kiehuu ja tässä keittiössä istutaan ja ruvetaan sapuskoimaan siipiä. Sillu Kympille vaan terveisiä ja DJ Patalle myös. Ai että, tässä on flättejä ja hammereita. Ruvetaan sapuskoimaan. Ja sit mä otin siihen poppamieheltä tämmöseen hot kastikkeen. 6 € maksaa tämmönen pikku pötikkä tätä. Onpas se kallista. Niin otin tällaista joukkoon. Tossa on kyllä siipikastiketta, mutta otin testiin nyt tällaisen poppamiehen vinksikastikkeen, kun on vinksejä. Lautallinen on vinksejä täynnä nytten, niin lähetään maistelemaan, miltä maistuu, ja heritään tätä siipikastiketta, tätä hot siipikastiketta tähän päälle, niin toimiiko tää siipikastike tulinen? Oho, tää hot siipikastike, maistuuko se näitten kanssa, kun mä tähän aika lailla sitä pursotin näitten päälle, niin lähdetään maistelemaan tässä sitten, ja kohta tulee kahvit tuolla. Taustalla kuuluu kahvin ääniä. Sieltä tulee tummapaahto kahvia nyt runsaasti. Niin
lähdetään tästä sitten maistelemaan ja syömään. Oikein vinksejä vaan. On se hyvä. On se hyvä. Tässä on hammereita ja flättejäkin oikein runsaasti. Ensituntuma poppamiehen tulisesta siipikastikkeesta, niin ei se nyt niin potkua ole vielä tullut, että se tuntuisi heti, että se olisi tulista. Vaikka tässä sanottiin, että tämä on, tässä sanottiin, että hot. Hothan se on, mutta ei se nyt niin hot meikäläisen suumakuun ole. Silloin se alkaa olemaan hot, jos heti alkaa hikka tulee. Mitä mä siellä Ideaparkissa sitä yhtässä tulista kastiketta söin, niin mulla rupesi melkein heti potkii hikka sieltä, kun mä sitä vähänkin laitoin sitä tulista kastiketta siihen ruokaan, niin rupesi heti, hikka tuli heti, se hikka rupesi heti semmoinen hikka oikein hikattaa heti. Silloin tietää, että nyt on tulisa kohdallaan, kun se hikka tulee sieltä ensimmäisenä. Mutta ei muuta kuin bon appétit. No näin. Ai että on hyvää. Ai että on hyvää. On niin hyvä, että oikein sukat lähtee jalasta, kun tätä maistelee. Onko tää lähiksellä olevien sapuskaa? Mutta niin hyvää on, että ei voi muuta sanoa, että ai että on suunmukaista pitkästä aikaa kunnon kana. En ole pitkästä aikaa siipiä syönyt. Joku kysyi, että koska tuli Hot Wings video, nythän se tulee, kun mä syön Hot Wingsejä. Niin, että laparuskaa tässä syödään. Flättejä ja hammereita. Hitto, kun se roiskuu päällekin, meinaan tää kastikkeet saamasti. Tulee vaan päälle pirusti. Tää on sellaista sottaavaa syöntiä, että ei oo paremmasta väliä, kun tää sottaa niin saatanasti. Sori vaan kielenkäyttö, mutta sottaa. Tää varovasti syödä, niin ei tuu päälle kastikkeet. Hitto, kun mennään lähteä käsistään. Kun tulee liukkaat kädet. No kohta pitää ottaa kahvia. Ai että on hyvää. Ai että on hyvää, kun tietä sitten. Kun on sun mukasta. Joo. Ihan justiin pitää ottaa kahvia. Kahvia tuossa sitten naamariin. Kyllä mä pappamiehen Wings kastikkeelle sanon 5/5. Ehdottomasti se on vitsi hyvää. Mä
näyttäisin sen kastikkeen teille, kun mä pystyisin, mulla on kädet niin sapuskassa, että mä en voi näyttää sitä nyt teille. Ai että, kun on hyvää. Vie ihan sukat jalasta mennessään ja sukat pyörii jalassa. Ai että, kun sukat pyörii jalassa. Ai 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 ai. Oi oi. Sinne meni vinksit naamariin, että lähtee, niin ei muuta kuin nyt mä otan kahvia ja sellaista. Mä näytän teille vielä kastikkeen, että mitä kastiketta mä vetelin tässä naamariin. Niin. Poppamiehen hot kastike on 5/5. Ehdottomasti on 5/5. Suosittelen maistamaan. Mediumillakin saa, mutta jos haluatte jotain vähän potkua, niin ota hot ja laita siipien päälle. Toimii loistavasti. Vahva suositus, 5/5. Mutta ainoa mikä tässä on tässä kastikkeessa, niin se hinta on 6,99, eli 6 € joudut maksamaan tällaisesta, mutta takaan, että laatu on kohdallaan, 5/5, ehdottomasti. Nyt näihin kuviin ja näihin tunnelemiin, nyt kahvia naamariin.